Mitä kuuluu Suomi? Haluaisin lukkaa teille taamaan erään suomalaisen lähettämän kirjan. Hyvä Freddie Wong. Me suomalaiset olemme koko mappalla rokkavetta kanssa. Musiikillinen lähettimä Lordi todistilhaman jo Eurovisusta vuonna 2006. Sain kuitenkin tiedon henkilöä kun etäni, että joku Freddie Wong kettää väitä olevansa rokkaajan kulkas. Siksi haastan sinut kohtaamaan Suomen Parkan kitarassaan Karen Helsingin ja pidittävä Digi-Expon finaalissa kulsamaan kymmenes ennisimmin kymmenettä kaksituhdajuutta saat. Me voimme kistettymät siellä, että kumpiaan olkaisi kovempi rokkaisen suomalaisen vai Freddie Wong. Ali Erikus, Tarja Halonen, Suomen tanssivalla alkaista. Tarja Halonen, vaksin hastinen. Jos voittatte, voitte periä titteliini nieman kovimpana rokkijana. Mutta mikä oli minä voittaa? Vadin koko maalistaan. Old voice, wait, Javan. No, really, it's, that's not from Finland, it's, I think, Valvo. Which one is it? So I think Sweden. Mutta mikä oli minä voittaa? Vadin koko ikia maalistaan. Ah, Freddie, dude, I told you, it's like Sweden. Which one is it then? Two, it's, I don't give a shit. Mutta mikäli minä voitan, vaadan, että nimette mukkari tunturin lapista. Freddie Tunturi. Also, I want my own fjord. A lot of you Finns out there probably wonder, what does this American know about rock and heavy metal and all that? Well, I've anticipated this, so I prepared for you a brief glimpse into my training regimen. Watch this and despair.